Oleksiak lähtee marssiin, kiertää pönttöä. Pakki syvyyssuunnassa, Sekera juoksee maalin taakse. Kiviranta ja Hintsovat maalin edessä. Ja Kiviranta! Hattu temppu täyteen! Ja Kiviranta! Hattu täyteen! Mikä on tämä mies? Mikä on tämä mies? Joel Kiviranta, hyvää huomenta Suomi! Dallas Stars voittaa 5-4. Millä tavalla, mutta kuka on sankari? Joukkueessa nimimiehiä väärällään. Joel Kiviranta raapii käsiään 6 peliä, pääsee 7. mukaan. Kolmannen lopussa tasoittaa 4-4. Jatkoajalla iskee 5-4. Joel Kiviranta.